Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskus täällä. Ja nyt meikä olisi tämmöstä pientä pahoittelujuttua tähän eka alkuun, ennen kuin me päästään teidät tähän viimeisen. Testaillaan faniposti energiajuomat. Nimittäin nyt kun meikä alkoi editoimaan näitä, niin meikä huomasi, että mulla on poistunut. Me on vahingossa poistanut sen viimeisen tuon testaillaan faniposti energiajuomat osan. Eli tuo keltainen juoma, en nyt muista mikä sen nimi oli, mutta se oli tosiaan poistunut. Eli mulla ei ole nämä kaksi. Mutta tosiaankin pahoitellut siitä, mutta tällä ei nyt enää voi mitään. Se on poistunut tältä roskakorista, koska meikä tyhjensi sen samana päivänä ennen kuin aloitin näitä editointeja tekemään. Niin se oli sitten poistunut siellä, mutta kumminkin nämä kaksi nyt tulee kumminkin. Tai se yksi on tullut jo, mutta tämä mikä nyt tulee tähän näin, niin tämä on sitten viimeinen. Mutta kiitos tosiaankin lähettäjälle vielä ja mulle tällä kertaa enempää. Nauttikaa tästä videosta, se on moro. Aivan mahtavaa päivää kaikille. Sofin Arskus täällä. Ja nyt meikä olisi taas Energy Drink testailuja. Ja tää on edelleenkin XS Power Drink. Ja tällä kertaa on Wild Berry Blast. Elikkä tää on tämmönen violetti tölkki tai tämmönen niinku violetin sininen. En nyt tiiä. Kyllä tää on enemmän sininen. Mutta kumminkin, nyt lähdetään suoraan availemaan. No, designiksi vielä, että se on 3x5. Ja no niin, nyt alko kuule. Nyt tuli semmoista väriä, että tää on ihan tämmöstä pinkkiä. Tai punaisen pinkkiä. Haju on tosiaan semmonen niinku mansikka. Ei oo ehkä mansikka, mutta myös on aika paljon mansikka. Mutta nyt maistellaan. Tää on ihan vitun raikasta. Nyt on ihan 5x5 tää maku, että kyllä. Tää on tähän asti paras tölkki. Tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa ja se on morjens.